Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. Tunnustaudutko näin feministiksi ja koet olevas aidosti tasa-arvoasialla, mutta ihmettelet joskus, miksi ihmiset suhtautuu niin vihamielisesti feminismiin. Feminismihan tarkoittaa tasa-arvoa, miten kukaan voisi olla sitä vastaan. Vuonna 2009 mä muutin Yhdysvaltoihin opiskelemaan ja satuin tutustua muutaman mutkan kautta mun koulussa kehitetyn Human Sexuality-koulutusohjelman oppilaisiin. Näiden maisteri- ja tohtorikoulutettavia ajatuksiin tutustuessa mä löysin kolmannen aallon feminismin, niin sanotun intersektionaalisen feminismin. Ja mä oon siitä asti aika mielenkiinnolla seuraillut kyseisen aatteen kehittymistä niin tuolla rapakon takana kuin täällä Euroopassakin ja eritoten Suomessa. Ja voi rakkaat ystävät. Kyseinen aate on saanut Suomessa jonkin verran jo jalansijaa ja näkynyt mediassa viime aikoina aika paljon, joten sen innoittamana mä ajattelin aloittaa tämmösen 3F-videosarjan, joka kertoo mitä kolmannen aallon feminismi on, mitä se on tänne tuonut ja mitä se tulee vielä mukana tänne tuomaan. Nykyistä keskustelua feminismista on helpompi ymmärtää, jos tuntee hieman sen historiaa, joten tässä on semmonen hyvin typistetty yhteenveto aiheesta. Feminismin historia jakautuu karkeasti 3 eri aaltoon. Ensimmäinen aalto alkoi 1800-luvun lopulla ja se oli naisten tasavertaisia juridisia oikeuksia ajanut suffrageettiliike. Näihin teemoihin kuului esimerkiksi omistusoikeuden laajentaminen naisten kohdalla, tasavertaiset oikeudet työntekoon ja esimerkiksi äänioikeus. Ensimmäisen aallon isoja nimiä on esimerkiksi englantilaiset Emmeline Pankhurst ja Ada Wright. Ja tietenkin Suomessa Minna Canth. Ja nämä on todella tärkeitä työtä menneisyydessä tehneitä naisia, joiden ajatuksiin kannattaa kyllä tutustua lähemminkin. Toisen aallon on katsottu alkaneen 1960-luvulla ja se jatkoo näitä ensimmäisen aallon teemoja juridisesta tasavertaisuudesta, mutta se laajensi myös perspektiiviä naisten emansipaatioon, eli naisten sosiaaliseen vapautumiseen. Ja tähän kuuluu esimerkiksi sukupuoliroolien kahleiden murentaminen ja naisten seksuaalinen vapautuminen. Nämä oli tietysti hyviä ja tärkeitä teemoja, joita ajettiin pitkälti hyväksyttävin keinoin, mutta feministinen aate alkoi tuolloin muuttua antikapitalistiseksi vasemmistoaatteeksi, ja silloin kylvettiin myös siemenet tälle kolmannen aallon hulluelle. Toinen aalto alkoi 90-luvun alussa, ja se alkoi aika kuvaavasti sillä, että se hyökkäsi toisen aallon paradigmoja vastaan ja vieraannutti iso osa naisasialiikkeen aktivisteista itse feministisestä aatteesta. Vaikka kolmannen aallon feminismiin kuuluu myös hyviä tarpeellisia teemoja, niin tähän kieroutuneeseen tasa-arvoliikkeen irvikuvaan kuuluu olennaisena osana myös miesten syrjiminen, naisille rakennetut juridiset eri oikeudet, kritiikin vaientaminen sananvapautta rajoittamalla, naisia ja vähemmistöjä kahlitseva uhrikultin rakentaminen ja tietenkin kaiken tämän valkopeseminen tasa-arvotyöksi. Feminismiä kohtaan esitetty kritiikki keskittyykin nykyään paljolti kolmannen aallon feminismin teemojen perkaamiseen. Mä käyn nyt läpi semmosen muutama viime ajoilta tutun vähän arkisemman teeman ja jatkossa mä aion käsitellä hieman lyhyemmillä videoilla yksittäin näitä asioita. Eiköhän aloitella. Feminismi on itsessään aika ristiriitainen termi tasa-arvoaatteen kannalta. Feministit on kiinnittänyt menneisyydessä huomiota siihen, että esimerkiksi tämmöiset termit kuin virkamies ja palomies on äärimmäisen ongelmallisia niiden sukupuolisidonnaisuuden takia. Ja näitä termejä onkin muutettu muotoon viranomainen ja pelastushenkilö. Ja kun näin on, niin miten ihmeessä kategorisesti naiseuteen viittaava termi feminismi voisi olla tasa-arvoihanteen mukainen? Wikipediasta feminismille löytyi seuraavanlainen määritelmä. Feminismi on aate, joka pyrkii parantamaan naisen yhteiskunnallista asemaa ja muuttamaan sukupuolirooleja merkittävästi. Se on ihan fine, mutta eikö tästä nyt voi päätellä, että feminismi on niin etymologisesti kuin toiminnaltaankin nimenomaan naisasialiike, naisten oikeuksia ajava liike, ei tasa-arvoliike.
Tänä päivänä feminismiä tietysti markkinoidaan tasa-arvoliikkeenä, koska ihan täysin härski kotiinpäin vetäminen ja pelkästään naisten eri oikeuksia ajaminen ei vedonnut enää 2000-luvulla kuin ehkä äärilaidan radikaalifeministeihin. Käytännön esimerkit tällä ja myöhemmillä videoilla tulee osoittaa kolmannen aallon feminismin todellisen syrjivän ja eriarvostavan luonteen. Esimerkiksi Suomen tunnetuin feministinen järjestö, Naisasialiitto Unioni, ilmoittaa omaksi tavoitteekseen naisten aseman parantamisen ja sukupuolisyrjinnän vähentämisen, joskaan se ei itse hyväksy miespuolisia jäseniä. Jos Suomen tunnetuimman feministisen järjestön toiminnan kulmakivi on sukupuolisegregaatio, niin eihän sitä nyt voida piettää minkään tasa-arvoihanteen tai tasa-arvoaatteen puolesta puhujana. Tasa-arvoaatteelle onkin määritelty ihan spesifi termi, egalitarismi, jota sukupuoli- ja rotuerottelusta irtisanoutuvat tasa-arvoaatteen todelliset kannattajat käyttää feminismin sijasta. Yksi hyvä vaihtoehto on myös vapausaate eli liberalismi, mutta palataan siihen myöhemmin. Kolmannen aallon feminismille onkin tyypillistä löytää jokaisesta yhteiskunnan pienestäkin osa-alueesta ongelmia, joihin ainoana ratkaisuna on lisää feminismiä ja lisää sukupuolijaottelua. Feministit on esimerkiksi kokenut, että lumen auraaminen voi olla sukupuolisyrjivää, ja esimerkiksi vuonna 2014 RKP:n kunnanvaltuutettu Gunvor Bretschneider esitti, että Helsingin kaupungin pitäisi selvittää lumenpoiston sukupuolivaikutukset ruottalaisen Karlskoganin kaupungin esimerkkiä seuraille. No, niin kuin kaikki muistaa, niin tänä vuonna Helsingissä ensilumet tuli vähän riippaamalla kertarysäyksellä, ja samoin tapahtui myös Tukholmassa. Erona tosin se, että Tukholmassa on teetetty tämä lumenpoiston sukupuolivaikutusten arviointi, ja auraus myös tehtiin näiden suositusten mukaisesti. No kuinka ollakaan, seurauksena merkittävä piikki kevyen liikenteen kulkijoiden loukkaantumisissa ja terveyskeskuskäänneissä. Helsingissä taas päätettiin aurata järkevästi. Jotta tehtäisikö jatkossa silleen, että aurattaisi sieltä ensin, mistä on järkevää aurata ensin, ja mistä se ensi auraus tuottaa eniten lisäarvoa sen sijaan, että tehdään joku sukupuolijaottelu perustuva pseudo-ongelma päällimmäisenä mielessä näitä aurassuunnitelmia. Talvikunnossapidon ensisijainen tehtävä on kuitenkin tehdä talvella liikkumisesta helpompaa ja turvallisempaa, ja pelastaa mahdollisimman paljon ihmishenkiä ja pelastaa ihmisiä loukkaantumisilta heidän sukupuolestaan riippumatta. Ei suinkaan silitellä äärifeministien herkkiä egoja. Satakunnan kansassa isänpäivää juhlittiin Johanna Myllärniemen kirjoittamalla pääkirjoituksella, jossa nykyisen miehen isyys ja mieheys laitettiin jotenkin feminismin ansioksi. Mitäpä jos joku mies sanoisi, että modernin naisen äiteys ja naiseus on vain sovinistien laupeudesta ja armosta naiselle luovutettu lahja? Minkälainen paskamyrsky siitä mahtaisi nousta? Vai miltä kuulostaisi ote Myllärniemen tekstistä, jossa muutama sana on pikkusen käännetty päinvastaiseksi? Voimakas mies on myös naisen elämän vankka tukipylväs, ja sovinismi herätti naisetkin miettimään asemaansa. Miltä kuulostaisi, jos tällaisia juttuja kirjoiteltaisi äitienpäivänä tai naistenpäivänä erilaisten sanomalehtien pääkirjoituksessa perusteluna sovinistien jalomielisyydelle? Isien juhlapäivänä feministien omalla aatteellaan jeesustelu on jotakuinkin yhtä mautonta kuin vegaani grillijuhlissa itkemässä makkarasyönnin pahuutta tai vaikka Jeesuspussi tuskafestareilla. Tosiasia on se, että muutokset isyydessä ja miehedessä on tapahtunut nimenomaan miesten aloitteesta, kenen muunkaan. Ei miehet halua elää yhtä sen enempää sukupuoliroolien vankina tai pakottaa lapsiaan kasvamaan jossain perinteiden näkymättömissä kahleissa. Miksi ihmeessä haluaisi? Myllärniemen teksti onkin äärimmäisen mauto yritys kerätä feministeille kunniaa nimenomaan miesten tekemästä ja isien tekemästä työstä isien omana juhlapäivänä. Myös Helsingin Sanomissa isänpäivää käytettiin feministiseen agendan keppihevosena, kun kulttuuritoimituksen esimies Hanna Mahlamäki kirjoitti isänpäivä olevan stereotypioiden juhlaa. Isille kun mainostetaan esimerkiksi liharuokia ja kalsareita ja partakoneita ja miesten kirjoittamia kirjoja. Mitä helvettiä sille isälle sitten pitäisi markkinoida ja ostaa?
bikinivahaus, pikkuhoususuoja, ehkä samaan pakettiin laitetaan iskälle papakoe ja keinohedelmöitys ja vaginahieronta kurvisella. Ja tietenkin tervehenkisen feminismin nimissä äiteille ja naisille sitten äitienpäivänä hemmottelupakettiin kuule eturauhastutkimus ja vasektomia. Ja siis miksi? Miksi ihmeessä isille pitäisi ostaa yhtään mitään muuta kuin mitä ne itse haluaa? Jos nyt halutaan vaikka saada miehet lukemaan enemmän kirjoja ja monipuolisemmin, niin kuin Mahlamäki esittää, niin eikö silloin olisi parempi vaan ostaa isille enemmän kirjoja, jotka niitä kiinnostaa, sen sijaan, että monipuolisuuden mittarina pidetään sen kirjoittajan sukupuolta? Että paskat isien toiveista, eihän ne tajua ne reppanat, että mitä ne haluaa. Tääkin asia on paljon parempi tulla tarkistaa joltain norsunluutornista ja äkisevältä feministipesservisseriltä sen sijaan, että tarkistettais vaikka lahjasaajalta. Mahlamäen yritys käyvä ulkopuolisena neuvoon satoja tuhansia suomalaisia perheitä on oikein malliesimerkki kolmannen alo feministille tyypillisestä loputtomasta ylimielisyydestä. Miten kolmannen alo feminismi voisi koskaan tuottaa positiivista kulttuurista muutosta ja murtaa meidän sukupuolistereotypioiden kahleet, kun se koko ajan ylikorostaa sukupuolen merkitystä asiassa kuin asiassa? Eikä se voikaan. Oikein tasa-arvoajaminen jää meille, jotka näkee ihmiset yksilöinä eikä vaan sukupuolensa edustajina. Meille, jotka näkee tasa-arvon nimenomaan mahdollisuuksien tasa-arvona, ei lopputulosten tasa-arvona. Niin kuin mä alussa sanoin, niin kolmannen aallon feminismissä on kyllä tiettyjä hyviä puolia, jotka on tasa-arvoaatteja ja tasa-arvoihanteen mukaisia, mutta vielä paljon enemmän siinä on teemoja, joilla ei ole tasa-arvon kanssa yhtään mitään tekemistä. Ja tästä te tuutte saamaan lisää esimerkkejä myöhemmin tässä 3F-sarjassa. Tasavertaisuutta ja tasa-arvoihannetta kunnioittavalle kansalaiselle huomattavasti feminismiä parempi vaihtoehto onkin liberalismi eli vapausaate. Siihen kun kuuluu oletusarvoisesti sisäänrakennettuna ajatus ihmisten yhdenvertaisuudesta, ihmisten oikeudesta elää elämänsä vapaasti haluamallaan tavalla, kunhan eivät rajoita muiden ihmisten vastaavia vapauksia ja oikeuksia. Tällä kertaa Pulu on maakuntamatkailemassa Pirkanmaalla. Siitä huolimatta, jos tämä video resonoi sussa, niin muista tykkäillä, muista jakaa sosiaalisessa mediassa ja muista ehdottomasti tilata tämä kanava. Ja tuu vaikka Facebookiin jatkaa juttelua aiheen tiimoilta. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro.